lähdettiinpä Leviä kohti ajelemaan, semmoinen parisuuden reissu. Tuossa oli tuossa tien varressa semmoisia maankohomapuisto. Kyllä, elämää suurempia, voi herranjumala. Mutta mitä täällä on? Silloin kun tuota ajettiin tänne, niin ne kyltit pieneni, pieneni ja pieneni. Ja lopulta me päädyttiin tänne rannalle. Täällä ei ole yhtään mitään informaatiota koko asiasta. Siis kaikkea sitä. Näin internetin aikana, niin onneksi me saadaan vähän tietoa sieltä. Tää maa kohoaa täällä. Joka vuosi jonkun omakotitalo tontin verran eteenpäin. Ja tonne tulee tommosia pieniä saaria. Tässä kaikki mitä me tiedämme. No. Siellä se kohoaa. Nauttikaa kohoamisesta. Ja lähdetään Leville. Budjettimatkailua. Ei osteta mistään kalliilla huoltoasemilta. Vai ihan vaan käydä kaupassa matkalla. Semmosta se on. Budjettimatkailuun kuuluu omat eväät. On muuten kätevä tommonen laatikko. Maitoa. Nyt juon kahvit. Ja jatketaan matkaa. Kohti Leviä. Rovaniemellä mennään. Just tultiin käymään hakemassa jäätelöä kaupassa ja jatketaan matkaa. Käydään me ehkä jossain piipattaa, mutta katsoo sitten missä. Täällä on kyllä komia ilia. Ihan uskomattoman komia ilia. Pieni nostalgiatrippi. Tultiin kattoo vanhaa varuskuntaa, missä on palvelu. Tossa onkin se paras paikka. Ruokala. Mutta eipä tarvi onneksi mennä tuonne. Nostalgiatrippi jatkuu. Tuolla oli palveluspaikka. Tuolla on Hurnetteja ja Hokea. Tai silloin oli. Nythän Hokit on Etelä-Suomessa. Kesäloma on ruuhka täällä. Mihin päin nämä on menossa? Levin panoraama oli aika täynnä. Onkohan mä varannut sieltä huoneen? Sama suunta kuitenkin. Tässähän sitä mennään. Perillä Leville. Panoraama hotelli siinä. Toivottavasti saadaan hyvät näkyy alkaa. Budjettimatkailijahuone. No okei, vielä halvemmalla olisi päässyt tietysti telttaan, mutta tämmönen 166 euroa. Ei paha. Off-season matkailu on huono puoli, että olutbaari on kiinni. Moi paska. Tällaista nykyisestä mummopyörillä tunturis. Hiki tulee vielä jos matka. Hui säätelä. Budjettimatkailu. Ensimmäinen päivä ollaan päästy Leville ja grilli saatu pystyy. Mikäs näissä komeissa maisemissa rillaa. Semmo. Budjettimatkailija grillikoulu. Eilen illalla laitettiin valmiiksi. Mä mietinkin eilen, että jääköhän mä kiinni pois. Tämä oli semmoinen.
Valkosipuli. Niin edellisenä iltana tosiaan laitettiin valmiiksi vähän herkkusieniä. Nyt on sitten hyvää tuota grillailla. Onko se papeja? Ei. Matkailu grillikausilla avaa. Kello on kartti yli 11 ja ei se vaan laske. On se vaan uskomatonta. Aivan mahtavaa. Se olisikin sitten pyörävuokrauksen aika. Tää lähti kattelee, että pääsisikö sitä laskeen tuonne jonnekin mäkiä. Tämän päivän eventti. Ilma on ihastuttava. Niin kuin morsiakin tai maailmaa se nykyään on. Hei, mutta hyvää hääpäivä. Joo, kiitos. Semmonen päivä tänne. Tulipa vaan mieleen. Sitten mennään. Se on niin, että myötä ja vastamäessä. Tänään on muuten paljon myötämäkin. Se on sitten menossa. Tässä on jotakin moottoripyöriä ees. Olisikohan pitänyt ottaa tommoset? Muuten hikistä homma. Onko hiki? Oh. Huhhuh. Ei oo muuten niin helppoa kuin YouTubessa näyttää. Mä kuvittelin, että alamäkeä ei tulisi hiki. Tuli. Mutta hei, hauskaa oli. Ihan saakeli hauskaa. Vielä viimeisessä hyppyrissä hyppykin. Pääsin oikein ääneen nauru. Nautinnollista. Kannattaa kokeilla. Soijaa pukkaa. Tää on peranaveen mukava laji. Pakko alkaa harrastaa ihan kunnolla. Siis kunnolla. Mutta pakko päästä uudestaan. Suosittele, vahva suositus. Oli muuten sikaa mukava. Ei kyllä jaksanut 6 asti vettä. Loppu kunto kesken. On kyllä paikat niin paskana, että huijakkaa. Mutta oli kyllä mahtavaa. Herra Jumala. Noni, nyt on laskettu päivä ja on muuten paikat aika hellinen. Ja sitten vielä tonne ylös kävelyä. Silloin hotelli. Pitäis käydä syömässä jos. Pits. Löytyy tämmönen rennapitse. Täytyy kyllä suositella. Oli poronpaisti, sitten leipäjuusto, puolukka. Ihan järjettömän hyvä kombo. Suosittelen. Ahaa, täysin tunne pitäisi yleisesti jaksaa kiivetä. Eiköhän se mene. Onneks tuota energiajuomaa? Haa, mennäs vaimo ottaa käästä. No on niin hyvä, että mä Me tehtiin se. Pizzan jälkeen niin ei ehkä maailman mukavin juttu kiivetä, mutta no, tulipaan kiivettyä. No, sulla on maismissa. Mitä äänsä? Kuvaa sua. Miksi? Ihana vaimo. No kiitos. 6 vuotta ollaan oltu naimisissa ja 14 vuotta yhdessä vasta. Joo. Kyllä haikee
jättää nämä upeat maisemat taakse. Mutta aamupalan kautta kotiin päin. On muuten lihakset ihan jumalattoman kivit. Huhhuh. Kotimatka alkaa. Ihan mukava hotelli oli. Niinku hotelliksi. Tää kyllä aika persistä. Semmosta. Sääli jättää nämä maisemat. Seuraavana Ylläkselle. Käydään vähän katselemassa siellä paikkoja. Se on meikäläisen lapsuuden ajalta niin rakas paikka. Erittäin rakas tunturi. Tullut paljon laskettua siellä. Olisi kyllä joskus mukava päästä laskemaan pyörilläkin. Ei me maltettu jäädä tonne alas vaan katselemaan. Piti lähteä tonne ylös asti. Siellä on muuten ihan piruusista maisemat. Ja ihan hemmetin hyvä ilmakin, niin mikäpä ettei, mikäpä ettei. Ja tämä viereinen niin tunturi tässä on nämä vähän erinäköisiä kuin muut yleensä. Täällä on sen takia ne näkyy tuota kauempaa, niin vihreänä tuntureina ja muuta harmaita. Tämän näköistä se on tää kivi lähempää. En tiedä, kuuluuko tämä nyt sitten siihen Lapin. Äkäslompolo. Siellä on se suurspämmä ja Jounin kauppa. Semmoinen reissu. Se oli aika kova tuuli. Mutta onhan se mahtava paikka. Kannattaa käydä jos täällä päin pyörii. Vaihdetaan maata välillä. Mikäs sen parempaa kuin meidän ihana naapuri Ruotsi. Sinne. Pikku Iikka tuli hakemaan Ramlössä. Takas Suomeen Muonionjoelle. Ramlössä ja Jäätilöön. Tultiin taas Ruotsiin. Ja arvatkaapa minne. Ikea! Saapa nähdä, miten tätä tarttuu. En ole kyllä koskaan ymmärtänyt, että miksi tätä Ikeaa vihataan näin paljon. Täällä on oikein lepposta. Ja tällaista paitsi tämmöisellä helteellä, niin aika mukava oli. Kivaa. Taas on Ikeassa käyty. Nallikarissa käyntiin, kun täälläkin on ollut hellettä, niin käyvät katsomassa vähäpukkeisia naisia. Ja leivetti. Siis maisemia. Täällä on ihan tosissaan porukka. Kaapulla autoja ja ihmisiä on paljon. Hei, menkää rannalle kaikki. Me lähdetään kotiin. Myönnän syyllisyyden murhaan. Oikein verijäläki. Tiedätkö mistä tietää, että on liikuttu? Ai! Reidetkin vielä. Vähän kosketusherkät. Kiitos. Se reissu on aina mukava lähteä. Mutta siis reissun ehdottomasti aina paras hetki on se, kun sä tulet kotiin ja aukaset sen omaa oveen. Ai, tää on mahtavaa.
kyllä. Mukava pari päivää leikkiä. Oikein virkistä. Loppu kyllä. Meidän kalsarit pelas. Back-lipi.